Kaksoisrakokoe. Fotoni tai täältä valoa. Yksi reikä levyyssä, tasainen valokiila. Kaksi reikää levyyssä. Ja tänne tuleekin varjostumia ja kirkkaita alueita. Ei tule tasaista valojua, vaan niin yhdessä reiässä tuleva valo. Havaitaan fotonin menevän, jättävän jäljen, että on mennyt kahdesta reiästä. Yksittäisiäkin fotoneita voidaan lähettää ja havaita, että on jättänyt jäljen, on mennyt molemmissa reiistä. Ja yksittäisesti fotonit hakeutuu tietylle alueelle enemmän kuin toisille alueille. Mihinkä tämä perustuu? Meillä on fotoni, yksi kolmiulotteinen energiakeskittymä, joka liikkuu täällä, avautuu erillisiksi energiakimpuissa, jotka tönii toisiaan poispäin toisistaan. Näin se voi mennä kahdesta reiästä. Ja täältä tulee vastaan energia-aalto tästä herkästä ilmasimesta, mikä täällä on, joka muodostuu tietysti atomeista, jotka laajenee ja avautuu energia-aaltoja. Ja kun yksi yksittäinen fotoni tulee jollekin tietylle alueelle, se saa sen alueen räjähtämään enemmän energiaa. Silloin tätä alueelta tulee enemmän energiaa kuin muilta alueilta. Ja näin se liittyy se, että niin jotkut alueet on kirkkaampia kuin toiset alueet. Ja seuraava yksittäinen fotoni tulee ja liikkuu täällä, niin täältä tulevat energiakimput aiheuttaa sen, että sen fotonin erilliset energiakimput ei tönikään toisiaan poispäin toisistaan, koska täällä tulevat energiakimput putsaa fotonipilven erillisen energiakimppujen avautuvat energiaalat tuohon suuntaan. Ja näin fotoni liikkuessa eteenpäin ikään kuin yhdistyy takaisin yhdeksi fotoniksi. Ja hakeutuu sille alueelle, mistä sillä hetkellä tulee eniten energiaa. Koska siellä on ulkoinen paine fotoniin. Ne fotonin erilliset energiakimput, niihin tulee ulkoapäin energia-aaltoja. Ja silloin ne räjähtää tähän suuntaan. Ja liikkeen aikana ne jopa saattaa vängätä kohti samaa aluetta. Tai ne ei ainakaan töni toisiaan poispäin toisistaan, jolloin ne yhdistyy. Ja tämä levy tietysti laajenee ja työntyy maapallon keskipisteestä poispäin. Näin se voidaan kaksoisrakokoe selittää paineenvaihtelun avulla.